Tervehdys. Mukavaa sunnuntai-iltaa sulle sinne. Nyt aloitellaan webinaaria, jossa olisi tarkoitus puhua elämäntapamuutoksesta ja kuinka siinä voisi onnistua silloin, kun se tuntuu mahdottomalta. Ja mun nimi on Kaisa Jaakkola. Mä oon hyvinvointivalmentaja ja tietokirjailija. Mä oon kirjoittanut 6 tietokirjaa Tammelle tässä viimeisen 8 vuoden aikana. Piti oikein laskea, että mitäs vuotta me nyt eletäänkään. 8-9 vuoden aikana. Ja niistä kaikista uusin on tämä Palaudu ja vahvistu. Ehkä olet saattanut tästä kuulla viime syksynä. Eli käsittelee palautumista ja siihen vaikuttavia tekijöitä. Ja sitten sitä edeltävä on ollut tämä Hyvän olon hormonidietti, joka käsittelee painonhallintaa ja siihen vaikuttavia tekijöitä. Eli mä oon aika tämmöinen insinöörishenkinen ihminen siinä mielessä, että mä tykkään selvitellä asioita siltä kantilta, että mitkä niihin vaikuttaa. Ja kun valmentajana ollessa, niin aika usein se työ on ongelmanratkaisua, niin mä oon kokenut, että on ollut hirveän hyödyllistä sekä valmennettaville että tietysti myös ihmisille, jotka ei koskaan mun valmennukseen päädy, niin se, että mä kirjoitan kirjoja, joissa mä puran vähän tarkemmin auki sitä, että mitkä tekijät vaikuttaa minkäkinlaisiin haasteisiin, joita meillä terveyden kanssa voi olla. Ja jos et tunne mun taustaa, niin muutamalla sanalla voin kertoa siitä. Eli mä oon alun perin koulutukseltani tietojohtamisen diplomi-insinööri, ja se nyt ei tietenkään pätevöitä tälle hyvinvointialalle, mutta mulla kävi niin, että silloin opiskeluaikana lähdin ensin, innostuin kilpaurheilusta tosi kovaa, ja omassa lajissani kisasinkin SM-tasolla, ja valmistumisen jälkeen olin hetken aikaa omalla alalla töissä, ja sitten siirryin itse asiassa urheiluravitsemusyritykseen, ensin ihan toisenlaisiin hommiin, ja tuotekehityksen kautta sitten päädyin kokonaan ravitsemusalalle. Ja sieltä vähitellen sitten oman kehon haasteiden kautta aloin selvitellä, että mitkä kaikki asiat tähän nyt oikeasti vaikuttaa. Et oli aineenvaihdunta jumissa ja keho ei toiminut enää niin kuin ennen. Oli kovaa väsymystä, alakuloa, myöhemmin jopa lapsettomuutta. Ja vaikeuksia saada semmoista apua näihin, että ne ongelmat olisi ratkennut. Ja olen tämmöinen minä itse tyyppinen ihminen. Äiti aina muistuttaa tästä, että on tullut pienenä jo sanottu aika lujaa, että minä itse. Joten lähdin sitten itse selvittelemään näitä asioita ja reissasin aika monta vuotta ympäri maailmaa. Ja aina välissä sitten Suomessa valmensin mun asiakkaita. Ja tätä kautta kartutin sitä omaa osaamista tämmöisessä kokonaisvaltaisessa hyvinvoinnissa. Ja nyt tässä sitten on pyöritetty 8 vuotta mun mieheni Joni Jaakkolan kanssa Optimal Performance-nimistä valmennusyritystä. Ja nykyään meillä on viimeiset 3 vuotta ollut myös kuntosali täällä Helsingissä, eli tuolla Helsingin Pasilassa sitten meidän voimaharjoittelusalilla ja valmennuskeskuksessa valmennetaan sitten myös ihan näin face-to-face-ihmisiä. Ja mun oma päätyö tällä hetkellä on tietenkin nämä kirjat, mutta myös verkkovalmennukset. Ja nythän tänään tietenkin tämä webinaari järjestetään siksi, että meillä on alkamassa mun Hyvän olon hormonidietti verkkovalmennuksen, olisikohan se nyt 14. kierros. Mutta sä näet tuossa vieressä, siinä pitäisi näkyä sekä tuolla chattiboksissa, että siinä pitäisi olla se mainos, joka vie sut sinne meidän verkkosivulle, jos haluat tutustua tähän valmennukseen tarkemmin. Eli siellä me 10 viikon aikana käydään läpi aika seikkaperäisesti näitä teemoja, joita tässä kirjassa käsittelen ja sitten joista puhutaan myös tänään. Mutta mä tykkään siitä, että mä voin jakaa ihmisille myös ilmaiseksi informaatiota, eli mä toivon, että jos olet yksi niistä, joilla se painon pudotus tai painon hallinta takkuaa, eli voi olla, että oot esimerkiksi hirveän lahjakas laihduttaja, mutta painon hallinnassa et ole hyvä, niin ehkä tänään tämän webinaarin myötä saat siihen sitten joitakin apuja, että mistä kulmasta sitä voisi lähteä purkamaan, että minkä takia se pudotettu paino ei pysy pois. Ja jos sulla on kysymyksiä, sä voit laittaa webinaarin aikana niitä tuohon chattiboksiin. Mä en lupaa vastata kaikkiin, koska mulla on tässä tämmöinen suunnitelma, minkä mukaan mä ajattelin puhua. Mutta jos sieltä tulee semmoinen kysymys, että se sopii tähän mun suunnitelmaan, niin mä sitten otan sen tänne. Oikeastaan se, mistä tämä koko webinaariaihe lähti liikkeelle, oli se, kun mulla alkoi tuossa viime syksyn puolella ton Palaudu ja vahvistu kirjan
nimeä kantava verkkovalmennus. Ja Palaudu ja vahvistu -valmennus on tämmöinen 8 viikon verkkovalmennus, ja siinä me käydään läpi näitä palautumiseen vaikuttavia tekijöitä. Ja sinne tuli sitten aika paljonkin itse asiassa semmoisia naisia, jotka on käynyt tämän hyvän olon hormonidietin aikaisemmin. Ja kuten kaikissa verkkovalmennuksessa, niin ikinähän ei ole niin, että kaikki onnistuu ja kaikki pääsee siihen tavoitteeseen ensimmäisellä kierroksella tai ylipäätään verkkovalmennuksessa, koska verkkovalmennus vaatii aina aika paljon omatoimisuutta. Ja siinä ei ole samanlaista tilivelvollisuutta kuten vaikka tämmöisessä face-to-face-valmennuksessa. Eli se ei sovi välttämättä kaikille, mutta se sopii hyvin monille semmoisen omatoimiseen elämäntapojen parannukseen, jos pystyy sietämään sen, että täydellinen ei tarvi olla, vaan se riittää, että jos valmennuksesta saa jotain muutoksia arkeen, niin se on silloin kyllä jo ikään kuin haukkunut oman hintansa, eli ollut sen hinnan väärti. Mutta hirveän monilla tulee se olo, että tämä oli nyt ihan turhaan laitettu rahaa, koska mä en pystynyt tekemään kaikkea. Mutta ei kukaan pysty. Se on ihan kylmä fakta, että näin se vaan on. Eli elämäntapa muutoksessa ensimmäinen asia, mitä me tarvittaisiin, olisi kärsivällisyys, koska se ei tule tapahtumaan hetkessä. Ja se on loppupeleissä sun koko loppuelämän kestävä prosessi. Eli jos sä lähdet laihduttamaan, niin se laihdutuskin voi olla vielä loppupeleissä aika iisiä, mutta se painonhallinta voi olla sitten vaikeaa. Eli tämän takia meidän täytyy opetella uudenlaisia taitoja ja myös ajattelun taitoja, koska jos sun oma ajatusmaailma ja asennemaailma ei muutu, niin se paino ei tule pysymään pois. Eli näin se vaan menee. Mutta siellä on tietenkin muitakin tekijöitä, jotka siihen vaikuttavat, ja niistä puhutaan kohta lisää. No niin, nyt mä katson tätä mun suunnitelmaani täältä. Eli tässä mun Palaudu ja vahvistu -valmennuksessa eräs nainen sitten tosiaan sanoi, tämä ei ole nyt ihan sanasta sanaa, mutta mä muokkasin tähän sen ajatuksen lauseiksi, mikä hänellä oli siinä tekstissään, että nyt ymmärrän, miksi en ole onnistunut. Olen aina ollut liian väsynyt pystyäkseni pitämään yllä muutoksia, joita olen tehnyt hetken innostuksessa. Nyt minun täytyy oppia ensin lepäämään ja palautumaan. Tiedän, että sitten pystyn myös laihtumaan. Eli tässä on paljon viisautta tässä pätkässä, vaikka se nyt ei ihan sanasta sanaa ollutkaan, kuten hän sen sanoi, mutta näin se ajatus joka tapauksessa meni. Eli ehkä jos sä haluat, niin sä voisit kirjoittaa tuohon chattiin, että minkälaisia ajatuksia sulla tulee mieleen siitä, että miksi sinä et ole onnistunut elämäntapamuutoksessa? Minkälaisia tekijöitä siellä on ollut taustalla? Että mitä on tapahtunut? Ootko sä ehkä yrittänyt liian rajua muutosta? Vai ootko sä yrittänyt semmoista muutosta, missä joku ulkopuolinen taho määrittelee sen, mitä sun pitää syödä? Koska se ei pitkän päälle sitten tule toimimaan. Oot sä yrittänyt liian rajulla liikunnalla? Oot sä laiminlyönyt muuta elämää? Eli purkittanut kaikki mahdolliset ruokasi tuppervaareen kuukausitolkulla ja unohtanut, että sulla on ystäviä ja niin edelleen. Kantanut ehkä punnitut tonnikalat ja kurkut sitten jonnekin kaveritreffeille. Se voi olla, että se ei herätä suurta innostusta ystäväpiirissä. Ja olisi hauska kuulla, että mitä ajattelette tästä. Teet on siellä linjoilla monta sataa, joten mä tiedän, että varmasti on monenlaisiakin ajatuksia tähän liittyen. Eli mun mielestä, jos me puhutaan tämmöisestä ikään kuin mahdottomalta tuntuvalta elämäntapamuutokselta, niin meidän pitäisi ensin lähteä pohtimaan, että mitä ne on ne tekijät tai esteet sen muutoksen tiellä. Koska eihän me voida tehdä muutosta, jos sille ei esimerkiksi ole ollenkaan aikaa. Eli kun sä lisäät sinne elämään jotakin, vaikka olisi sitten liikuntaa, tai sä alat huomioida sun ravitsemusta paremmin, alat kokkaamaan ruokaa ja pitämään itsestäsi huolta, niin se ottaa aikaa joltain muulta. Joten mitä sieltä pitää sitten myös lähteä? Eli mitä esteitä siellä on? Ja nyt Hanna-Kaisa sanoo täällä, että aloitin elämäntaparemontin väärästä päästä. Että kattoa ei voi rakentaa kestäväksi, jos perustukset eivät ole kunnossa. No mä en tietenkään tiedä tarkalleen, mitä hän täällä tarkoittaa, mutta juuri näinhän se menee. Eli esimerkiksi se, mitä mä näen hyvin monesti naisten kanssa, on se, että ensin vedetään energiansaanti nolliin. Tai no ei nyt ole nolliin, mutta siis minimiin.
ja aletaan syödä aika niukasti. Ja tässä vaiheessa vuotta se voi olla, että sä vielä pysyt siinä ja sä ehkä nauraskelet näille mun jutuilleni, että joo joo, että hei kato, 4 kiloa on jo lähtenyt vuodenvaihteesta, että tää menee ihan loistavasti esimerkiksi ketodietillä tai jollain muulla tämmöisellä, millä yleensä varsinkin alkuun on helppo saada sekä painoa pois että pysyä siinä suunnitelmassa. Mutta kun aikaa kuluu, niin mä sanoisin, että onnistunut laihdutus on ihan oikeasti onnistunut, jos sä vielä vuoden tai 2 vuoden päästä oot pystynyt pitämään yllä ne tulokset. Se, mitä sä saat aikaan 10 viikossa, ei merkkaa ihan hirveästi. Eli vaikka sä olisit nyt laihtunut ihan mahtavasti koko alkuvuoden, tai vaikka sä laihtusit tästä vielä helmikuun loppuunkin saakka, mutta jos sulla on kesällä tullut ne kilot takaisin tai ensi jouluna saat taas samassa painossa, niin jotain siellä on jäänyt uupumaan siitä, että mitä se oikeasti se kestävä muutos edellyttää. Ja tässä tullaan oikeastaan sun arvoihin. Eli mä olin tuossa jonkin aikaa sitten semmoisessa motivoivan haastattelun koulutuspäivässä. Kissavanhus Arska naukuu täällä, jos se kuulostaa vanhalta raastiraudalta, niin se on oikeasti kissa. Eli täällä motivoivan haastattelun koulutuspäivässä puhuttiin just siitä, että niin kun kestävä muutos lähtee aina arvoista. Et jos sä et tee sun omien arvojen mukaisia muutoksia, tai se sun muutosmatka ei ole sidottu sun arvoihin, että sä et ole oikeasti miettinyt sitä, että miksi sä sitä muutosta teet, niin se ei todennäköisesti tule pysymään. Totta kai se on mahdollista, että sä aloitat muutoksen, ja sulla on siinä vaikka joku tämmönen ulkonäkötavoite. Ajatellaan, että sä haluat kevätlomalla näyttää mahtavalta bikineissä tai uimapuvussa tai mitä tahansa. Ja siihen on nyt vaikka ollut se 10 viikkoa aikaa. Ja se ulkoinen tavoite motivoi sua. Ja se ehkä voi sut saada pysymään siinä suunnitelmassa sinne kevätlomalle saakka. Mutta jos siihen mennessä se ei ole iskostunut sun arvomaailmaan niin, että tämä on musta itsestäni huolehtimista ja mulle merkittävä arvo on mun oman hyvinvoinnin vaaliminen. Ja sulla ei ole mitään tämmöistä syvempää merkitystä sille, että miksi sä oikeasti teet sitä, niin se ei tule siellä pysymään mukana. Joten nyt mä haluaisinkin, että sä otat pienen paperin, jos sulla on, tai otat vaikka kännykän, sulla on ehkä kännykkä kädessä, tai itse asiassa saatat katsoa tätä sieltä. Mielellä ehkä paperille mietit 5 semmoista asiaa, mitkä on erittäin tärkeitä sun elämässä. Ja yleensä itse asiassa arvot on semmoisia asioita, joita me ei koskaan voida täysin saavuttaa. Eli esimerkiksi vaikka perhe tavallaan ei ole niin kuin arvo, vaan se on ehkä enemmänkin perheen yhteisen ajan vaaliminen tai hyvän yhteyden vaaliminen perheessä tai joku tämän tyyppinen. Ja näin ollen, niin esimerkiksi hyvinvointiin liittyvä arvo voisi olla hyvinvoinnin vaaliminen, koska sä et tavallaan ikinä voi tulla siinä valmiiksi, mutta se on aina semmoinen suunta, mitä kohtaan sä kävelet tai kuljet. Eli joka päivä sä voit tehdä semmoisia tekoja, jotka tukee tätä sun arvoa. Ja se, että sä toteutat sun arvoja, on itsessään jo hyvin palkitsevaa. Arska, tule tänne sylis. Hän on vähän varmaan puoli sokeakin jo, niin hän ei nyt näe oikein, missä mä oon. Eli mä haluaisin, että sä miettisit sitä, että miksi sä oikeasti teet sitä, mitä sä teet. Eli jos sulla on nyt siellä vaikka se hyvinvoinnin vaaliminen yksi niistä arvoista, mä luulen, että se on ehkä kaikille meille, kaikille teille ja sinulle, ketkä tätä kuuntelette, niin se on oikeasti arvo, mutta se ei välttämättä toteudu siellä arjessa. Niin olisi hyvä miettiä, että kun sä sidot sun tavoitteen siihen arvoon, niin sä kysyt itseltäsi, että miksi sä sitä tavoittelet. Ja täällä on tämä minun vanha kissaherrani. Eli jos sulla nyt olisi siellä vaikkapa tavoitteena se, että kesän mennessä on laihtunut 5 kiloa, niin sitten sä kysyt itseltäsi, että miksi. Ja ensimmäinen voisi olla vaikka se, että no, olisi ihana lähteä lomalle niin, että olisi vähän kevyempi olo. Ja sitten sä kysyt taas, että miksi. No, miksi mä haluaisin, että olisi kivempi lähteä lomalle kevyemmässä olossa? No itse asiassa siksi, että olisi kiva ostaa vaikka kesävaatteita niin, että on tyytyväinen itseen. No miksi olisi tärkeää olla tyytyväinen itseen? Ja sä jatkat tätä eteenpäin, ainakin 5 kertaa. Ja se saattaa olla aika yllättävää, miten syviä juttuja sieltä alkaa tulla. Mä itse esimerkiksi, aina kun mä teen tätä harjoitusta,
niin se johtaa siihen, että siellä on kaksi tärkeää asiaa, eli se, että mä oon hyvä äiti mun pojalle, ja mä myös näytän hänelle tämmöistä niin kuin terveellistä esimerkkiä siitä, että kuinka omasta itsestä pidetään huolta. Ja sitten toinen liittyy siihen, että elämä tuntuu mielekkäältä tai on onnellisempi. Eli se on aika isoja asioita taustalla, joten mä haluaisin, että sä myös miettisit tätä kautta, jos sulla on ollut vaikeuksia tähän mennessä saada pysyviä tuloksia aikaan. No nyt täällä on sitten hyviä vastauksia. Eli esimerkiksi Anna sanoo sitä, että hän turhautui muutoksen hitauteen. Ja sitten oli tukiverkoston ja neuvojen puute ja sitten liian pinnalliset tavoitteet, jolloin ne tapojen muutokset ei jäänyt päälle. Just näin. Tämä on hirvittävän yleistä. Eli ihan jo tämä, että nämä pinnalliset tavoitteet, tämä liittyy just tähän, mistä mä äsken puhuin. Eli nyt esimerkiksi Annan kannattaisi ehdottomasti tehdä tämä harjoitus, tämä 5 kertaa miksi. Tämä itse asiassa löytyy sieltä hyvän olon hormonidietin ennakkotehtävistä. Mä käytän tätä usein valmennettavien kanssa, koska se on hyvin nopea tehdä. Ja sieltä päästään heti tavallaan sinne ytimeen, että mikä oikeasti on tärkeää. Miksi me tehdään tätä muutosta, mitä me ollaan tekemässä. Ja sitten Anna sanoi tässä myös se, että tukiverkoston ja neuvojen puute. Se voi hyvin olla, että vaikka me tavallaan tiedetään aika paljon, niin jos meillä ei ole mitään suunnitelmaa, eikä meillä ole semmoista oloa, että tavallaan me ollaan siinä meidän muutoksessa kannateltuja, ja on aina joku, jolta kysyä. Jopa minä, vaikka mä oon tehnyt tätä hyvin, hyvin pitkään, niin silloin, jos mulla tulee semmoinen hetki, kuten esimerkiksi nyt, että mä pyrin palauttamaan säännöllistä punttitreeniä mun elämään, ja se on ollut hyvin vaikeaa viime vuosina. Mulla on ollut paljon vastoinkäymisiä oman kehon kanssa, niin minäkin tarvitsen siihen toisen auttamaan. Eli mä oon nyt sitten hankkinut itselleni tämmöisen fysioterapeutti-treenerin, joka on niin kuin tällä alueella, mitä mä tarviin, niin just aivan mahtava pro. Eli kyllä siihen kannattaa hankkia apua, jos se vaan sunkin budjetin puolesta on mahdollista. Sitten toi turhautuminen muutoksen hitauteen. No tämä onkin tärkeä kohta, koska tässä tullaan taas niihin arvoihin. Et kumpi on tärkeämpää? Se, että saa nopeasti tuloksia ja saa sieltä sen palkinnon, vai se, että oikeasti saadaan semmoinen muutos aikaan, että sulla on hyvä olo jo nyt, kun sä teet sitä muutosta. Ja tavallaan se hyvä olo on se, joka johtaa. Ja ne muutokset tulee sen, tai oikeastaan ne niinku tulokset tulee sen sivutuotteena. Eli ne muutokset itsessään saa aikaan sen, että sä voit jo paremmin, ja se täyttää tätä sun arvoa. Mutta se, että tapahtuuko niitä missäkin tahdissa niitä tuloksia, niin sitä sinä et itse asiassa pysty kontrolloimaan. Ja tämä on myös monesti semmoinen asia, josta me joudutaan aika paljon naisten kanssa keskustelemaan. Eli se, että jos sä painat vaikka nyt 85 kiloa, ja sä haluat pudottaa 15 kiloa, niin onko se sinun kontrollissa, milloin se 15 kiloa lähtee? Ja tavallaan joku sanoisi, että no totta kai on, että mä vaan syön vähemmän kuin mä kulutan ja sittenhän se lähtee. Joo, tavallaan. Mutta kun siihen liittyy hirveän paljon eri asioita. Eli se 15 kiloa ei ole sinun kontrollissa. Mutta se, mikä on sinun kontrollissa, on sinun elämäntavat. Eli ne on se ainut asia, mitä sä oikeastaan voit kontrolloida. Ja ne tulokset tulee niiden oikeiden ja sulle sopivasti valittujen elämäntapan muutosten sivutuotteena. Eli tästä on kyse, kun mä aina täällä hyvän olon hormonidiettikirjassa, täällä on useammassa kohdassa siitä, että hyvä olo tulee tavallaan ensin. Ja joo, onhan niitä päiviä, jolloin ei huvita välttämättä pätkääkään. Mutta niinhän sä esimerkiksi sä peset todennäköisesti sun hampaatkin, vaikkei sua aina huvittaisi. Ja joskus täytyy tehdä elämäntapojen kanssa semmoisia asioita, jotka yksinkertaisesti on oikein. Eli ollaan vähän niin kuin tämmöisiä viisaita vanhempia itsellemme. Eli mä aina tästä kerron tälleen vähän hymyhuulilla, että no mä tykkään erityisen paljon esimerkiksi Fatserin punaisesta suklaasta. Ja jos tää mun sisäinen pikkulapsi saisi olla ohjaksissa, niin totta kai mä söisin sitä joka päivä. Ehkä vähän liikaakin. Mutta koska mun sisällä elää myös tämmöinen viisas vanhempi, niin se pystyy päättämään paremmin. Eli sen sijaan, että mä tunneimpulssien varassa, joka on tää pikkulapsi, niin ohjautuisin vain tunteilla syömään tietyllä tavalla, niin mä pystyn käyttämään tätä mun rationaalista, järkevää aikuisen versiota itsestäni ja sanomaan itselleni, että Kaisa, hei,
että nyt on torstai, sä oot kolmena päivänä vetänyt tätä nyt jo peräkkäin kahvin kanssa iltapäivällä, milloin mistäkin syystä, että olisiko nyt ehkä aika kuitenkin katsoa niitä muita elintapoja, että mikähän tähän nyt mahtaa johtaa. Oot sä esimerkiksi nukkunut tarpeeksi, miltä toi ruokarytmi näyttää, harmittaako sua joku ja niin edelleen. Eli tämmöistä tavallaan itsesäätelyä meidän täytyy oppia, jos me aiotaan onnistua pitkällä tähtäimellä. Ja tästä tullaankin siihen, mitä tämä yksi mun valmennettava tosiaan sanoi. Eli kun hän sanoi sitä, että hän tajusi, että hän on liian väsynyt tehdäkseen semmoisen muutoksen, mikä voisi pysyä, niin tämä on erittäin, erittäin tärkeä oivallus. Koska no tässä kirjassa mä käsittelen, vinkki muuten, tämä maksaa itse asiassa tällä hetkellä 10 Adlibriksessä, tai itse asiassa vähän alle, 9,90 näkyy tänään olevan hinta. Eli jos sulla ei ole tätä kirjaa, niin tämä ei maksa paljon. Sitten sä pääset semmoiseen alkuun, että ei maksa paljon. Eli kannattaa hankkia, jos sulla ei vielä tämä hyllyssä. Mulla on täällä listattuna ihan jo sisällysluettelossa, että kun me lähdetään sitä rasvanpolttoa havittelemaan, niin olisi tärkeää ymmärtää ensin, että mitä ne esteet sen rasvanpolton tiellä voi olla. Ja mä oon kirjannut tänne silloin, mä oon tehnyt tämän uusintaversion, eli eka versio tästä kirjasta on tehty vuonna 2010, julkaistiin 2011. Ja toinen versio, eli päivitettiin se ensimmäinen kirja tähän uusiin kansiin, ja suunnilleen puolet sisällöstä on päivitetty kokonaan. Niin mä olen tänne sitten tehnyt tämmöisen osion näistä laihtumisen esteistä. Eli täällä on stressistä, täällä on matala-asteisesta tulehduksesta, joka liittyy kylläkin myös stressiin, mutta se liittyy myös ravitsemukseen ja uneen. Täällä on unesta, täällä on vatsasta ja suolistosta ja niiden huolenpidosta ja siitä, että miten se vaikuttaa siihen, että pystytkö sä laihtumaan. Sitten täällä on maksasta, koska maksa on itse asiassa todella tärkeä rasvanpolttoelin. Eli jos sulla maksa ei ole kunnossa, esimerkiksi vaikka pitkäaikaisten verensokerivaikeuksien takia ja huonon ruokavalion takia on vaikka rasvamaksa päässyt muodostumaan, niin silloin todennäköisesti rasvanpoltto on hyvin vaikeaa. Ja sitten täällä on liikunnasta, jota pitäisi harrastaa riittävästi, mutta ei stressiksi saakka. Ja tämä on tosi monille semmoinen, mistä ei tiedetä yhtään mitään. Mä kerron tästä kohta vähän lisää. Ja sitten vielä säästöliekistä, eli siitä, että jos me ollaan laihduteltu ja oltu tämmöisiä oikein puoliammattimaisia laihduttajia viimeiset vaikka 10, 20, 30 vuotta, jotkut teiniästä saakka, tai jopa itse asiassa nuoremmasta, niin se on ihan mahdollista, että aineenvaihdunta on sillä tavalla vaurioitunut, että on vähän haastavaa päästä siinä rasvanpoltossa alkuun ennen kuin tämä korjaus tehdään. No siitä mä oon puhunut itse asiassa kokonaisen webinaarin aikaisemminkin. Se löytyy tuolta Hyvän olon hormonidietti verkkovalmennuksen sisältä. Eli siellä on paljon asiaa tästä aiheesta. Eli mitä tehdä, jos edes matalalla energiansaannilla paino ei lähde putoamaan. Että syöt 1500 kaloria, mitään ei tapahdu, niin silloin siellä on asiaa tässä. Joo, mutta jos nyt sitten katsottaisiin, että mitä meidän sitten pitäisi lähteä tekemään. No nyt ensinnäkin sä oot vähän kartoittanut sun arvoja. Sehän ei välttämättä ole mikään semmoinen asia, että se nyt tässä 10 minuutin sisällä selviää, vaan se voi vaatia aika paljonkin pohdintaa. Esimerkiksi Arto Pietikäinen, psykologi ja psykoterapeutti, kouluttaja, on kirjoittanut siitä useita eri kirjoja. Hänellä on tämmöinen Kohti arvoista -niminen kirja, joka on kokonaan näistä arvoista. Ja kyllä se vaan niin menee, että sitten kun ihminen elää enemmän arvojensa mukaista elämää, niin useimmiten se koko elämä tuntuu mielekkäämmältä ja silloin myös on helpompi pitää huolta itsestään. Mä tänään kun mä kirjoitin noille mun Hyvän olon hormonidietti -verkkovalmennuksen alumneille, eli kaikille, mitähän niitä on jo yli 4000 naista, jotka sen on käynyt. Ja mä kirjoitin heille sähköpostin, mä aina heille välillä lähettelen viestejä ja kirjoittelen ajatuksia, niin siinä just sitten, nyt mulla katkesi ajatus. Mä olin puhumassa jostakin, mainitkaa mulle sinne chattiin, jos te muistatte, mistä mä puhuin äsken. No mä kirjoitin heille joka tapauksessa juurikin tästä, että en muista. Nyt tulee aivan blackout, koska toi kissa häiritsee mua. Tiedättekö mitä? Mä käyn antamassa sille nyt ruokaa ja sitten mä palaan takaisin. Malttakaa ihan hetki tässä linjoillani, jospa me saataisiin toi kissa baari tyytyväiseksi.
Arska, tulehan tänne, tule. No niin, tässä oli hyvä esimerkki siitä, että miten ulkoiset asiat vetää meidän huomioon johonkin semmoiseen, mihin ei olisi tarkoitus. Ja näinhän meille itse asiassa käy myös tässä laihdutuksessa. Eli meille helposti käy niin, että tulee ulkoisia ärsykkeitä, joita me ei pystytä vastustamaan, esimerkiksi vaikka väsymyksen takia. Ja tämä väsymys oli nyt joka tapauksessa se, mistä mä halusin puhua. Ajatus lähtee jonnekin ihan muualle. Eli se väsymys on monilla se, joka estää sitä muutosta toteutumasta. Ja tämän takia olisi kauhean tärkeää, että me ihan ensin lähdettäisiin katsoa sitä meidän elämää kokonaisuutena. Ja joo, hirveän monilla tilanne on se, että pitäisi laihtua. Se on fakta, jota ei voi kieltää, vaikka sitä katsoisi miten päin tahansa. Ja mä oon nyt viimeisen viikon sisällä puhunut niin monen tämmöisen naisen kanssa. Ihan vaan kaiken näköisissä satunnaisissa kohtaamisissa, koska ilmeisesti se, että kun mä oon kirjoittanut aika paljon mun omaa tarinaa noihin kirjoihin, niin saa aikaan sen, että sitten myös mulle helposti kerrotaan omia storeja. Ja totta kai mä niitä aina mielelläni kuuntelen. Ja nyt sitten esimerkiksi yhden naisen kanssa keskusteltiin juurikin tästä, että hän totesi jotenkin näin, että ei mulla ole itsekuria siihen, että se muutos niin kuin oikeasti tapahtuisi. Että on aika paljon, niin kuin, mitä pitäisi tehdä. Ja mä sitten ehkä haluan, tai kysyinkin häneltä, että onko kyse oikeastaan niin kuin itsekurista? Vai onko kyse siitä, että jos me katsotaan elämää kokonaisuutena, vaikka viimeisten 2-3 vuoden ajalta, niin onko siellä kuormitus ollut semmoista, että sinne oikeasti olisi mahtunut vielä tämmöinen iso projekti, joka elämänmuutos on? Ja sitten hänen kanssa siinä käytiin vähän läpi näitä asioita, joita hänenkin elämässään oli ollut. Ja mun on ihan pakko niin kuin olla sitä mieltä, että jos elämässä on niin paljon ollut ulkopuolelta tulevia muutostekijöitä, niin semmoisessa tilanteessa se laihtuminen voi olla hyvin, hyvin vaikeaa. Ihan vaikka semmoisellekin ihmiselle, joka on ammattilainen näissä asioissa. Saati sitten, että semmoinen ihminen, joka ei ole ammattilainen, jolla ei ole tavallaan sitä koko niin kuin isoa tietomäärää, kuinka tämmöinen muutos oikeasti tehdään. Eli jos sä oot vaikkapa käynyt läpi avioeron, sulla on syntynyt pieniä lapsia, susta on tullut ensimmäistä kertaa äiti, on tapahtunut jotain muuta yllättävää, sä oot menettänyt jonkun läheisen, jotain tämmöistä, niin nämä on niin isoja tekijöitä elämässä, että mä toivoisin, että ihmiset osais antaa tämmöisissä hetkissä itselleen sillä tavalla armoa ja ystävällisyyttä, että ymmärtää sen, että se ei ole se hetki, missä laihdutetaan tai edes oikeastaan yritetään sitä, vaan sille tulee aikansa sitten myöhemmin. Mutta ensin täytyy korjata se terveys normaaliksi, eli purkaa ne esteet sen laihtumisen tieltä. Eli ensin pitää palauttaa terveys ja sen jälkeen se laihtuminen voi tapahtua. Eli täällä kirjassakin se ensimmäinen asia, mitä mä käsittelen laihtumisen esteiden osalta, on stressi. Ja niille, ketkä tunnistaa, että tämä on semmoinen tekijä, joka vaikeuttaa sitä omaa laihdutusta, niin mä suosittelen lämpimästi, että hankit tuo mun palaudu ja vahvistu kirjan. Ja tietenkin, no, tämä nyt ei maksa, mutta tosiaan kun muutamia euroja siellä Adlibriksessä, niin tämä varmaan on semmoinen, mikä sitten pitkässä juoksussa on hyödyllinen, tämä hyvän olon hormonidietti. Mutta jos me ajatellaan sitä, että mitä siellä tapahtuu siellä elimistössä, että minkä takia elämäntapamuutos ja laihtuminen käy aika lailla vaikeaksi ja mahdottomaksi, jos sulla on ihan hirvittävä kuormitus ja sulla on pitkäaikaista kroonista stressiä, eli sä olet alipalautunut. No, semmoisessa tilanteessa elimistössä erittyy jatkuvasti kortisoli, joka on tämmöinen energia- ja stressihormoni. Se on hirveän tärkeä hormoni meidän koko hyvinvoinnille ja jaksamiselle, mutta liika on liikaa.
Eli jos meidän elimistö on jatkuvasti semmoisessa stressi- ja kuormitustilassa, niin se on erittäin kuluttava tila. Ja ikävä kyllä monesti käy niin, että sitten kun sitä stressiä on riittävän pitkään, ja jos meillä ei ole palautumisen taitoja, me ei osata kääntää sitä tilaa toisinpäin. Eli kun meillä on ollut stressiä tarpeeksi, niin elimistö ja mieli unohtaa sen, miten me palaudutaan. Miten niin kuin käännetään tavallaan se lepovaihe päälle. Ja miten tämä sitten ilmenee? No esimerkiksi se, että on vaikeuksia nukahtaa, vaikeuksia pysyä unessa, on jatkuvasti jumissa niskat, hartiat, on päänsärkyjä, on mielialaheittelyitä, on voimakkaat PMS-oireet, on voimakkaita vaihdevuosioireita, saattaa olla ennenaikaisesti kaikki sukuhormonit ihan sekaisin. Naisillakin voi olla, että testosteroni on ihan niin kuin väärissä lukemissa, estrogeenitaso tipahtaa aivan ennen aikojaan. Tulee kilpirauhasen toiminnan häiriöitä, eli ei niinkään itse asiassa, tai no joo, mä sanoin ehkä vähän väärin, ei kilpirauhasen, joka on täällä kaulalla ja se säätelee paljon, sen hormonit säätelee meidän aineenvaihduntaa ja aineenvaihdunnan nopeutta, vaan ne häiriöt tulee siitä, että kun meidän elimistö jatkuvasti erittää sitä kortisolia, eli lisämunuaisen kuoresta erittyy sitä kortisolia sinne elimistöön, meidän sympaattinen hermosto, eli stressihermosto, on koko ajan aktiivisena, jopa unen aikana pahimmillaan, niin se vaikuttaa tänne meidän pääkoppaan niin, että kun aivolisäke lähettää viestin kilpirauhaselle, että nyt tarvitaan hormoneita lisää, niin tämä viesti itse asiassa heikkenee. Eli sieltä ei välttämättä sitten enää tulekaan viestiä. Ja tämmöisessä tilanteessa se voi näyttää siltä, niin kuin olisi kilpirauhasen vajaa toiminta. Eli oireet on päällä, mutta välttämättä arvot ei ole hirveän erilaiset. Eli vaikka ne katsottaisiin labrassa, niin ne ei ole välttämättä kauhean ihmeelliset. Mutta silti siellä voi olla tämmöisiä oireita, kuten palelua, hiusten lähtöä, iho menee kuivaksi ja koppuraiseksi, kulmakarvat ohenee, voi olla lapsettomuutta, paino nousee ja niin edelleen. Nestettä kertyy kroppaan. Ja aina ei kyse ole tosiaan siitä, että kilpirauhasessa itsessään olisi vikaa, vaan se krooninen stressi voi aiheuttaa sen, että ne kilpirauhashormonit ei toimi siellä elimistössä enää oikein. Ja näissä tilanteissa se, millä tätä pitää päästä ratkaisemaan, on se, että sitä kuormitusta saadaan alaspäin. Ja se hermoston tila saadaan ikään kuin resetoitua tai palautettua takaisin siihen, että autonomisen hermoston tasapaino on hyvä. Mikä tarkoittaa sitä, että stressihermosto ja palautumishermosto toimii sopivalla tavalla tasapainossa. Eli silloin, kun sä oot päiväaikana aktiivinen ja sä puuhaat ja teet asioita ja treenaat ja hoidat lapsia niin edelleen, niin stressihermosto on käynnissä, niin kuin sen kuuluukin olla. Mutta sitten, kun tulee mahdollisuus, että sun lepohermosto voisi lähteä käyntiin ja se alkaisi palauttaa sinua, niin se lähteekin käyntiin. Mutta kun silloin, jos sä oot kroonisessa stressissä, niin usein käy niin, että vaikka sulla tulisi se tilanne, että sä voit alkaa palautua, eli vaikkapa unen aikana, 95% meidän palautumisesta tapahtuu unen aikana, niin tämä lepohermosto ei käynnistykään, vaan sä jäät sinne stressihermoston tilaan, edelleen kortisolia erittyy, siellä ei lähde erittymään näitä voimakkaita muita hormoneita unen aikana tarvittaisiin, kuten esimerkiksi kasvuhormonia, joka ylläpitää sun hyvää kehon koostumusta, eli rasvan ja lihaksen tasapainoa. Siellä ei tule riittävästi melatoniinia, joka on meidän unihormoni, hyvin voimakas antioksidantti, auttaa säätelemään meidän vuorokausirytmiä ja muitä, mitä sieltä sitten erittyykään silloin yöaika. Tai niiden hormonien tasot, mitkä pitäisi laskea unen aikana, ei laskekaan. Eli esimerkiksi kortisoli. Kortisolilla on tämmöinen oma luonnollinen vuorokausirytminsä silloin, kun se toimii normaalilla tavalla. Eli kun kortisoli on tämmöinen energia- ja stressihormoni, niin se aamuyöstä lähtee nousemaan, ja kun sä heräät, niin se on korkealla, ja silloin sulla on virtaa, eli sun pitäisi pystyä olemaan aamulla ihan toimintakykyinen ja lähteä hyvillä fiiliksillä siihen päivään energisenä. No monillahan tämä ei ole totta, vaan se voi olla, että se kortisolitaso on itse asiassa aamullakin jo matala, ja se lähtee nousemaan vasta ihan väärään aikaan päivästä, eli kohti iltaa, ja sitten illalla ollaankin kaikista virkeimpiä. Ja sen takia on hyvin vaikea mennä myös nukkumaan. Mutta jos se lähtisi silloin aamulla nousemaan, niin se on siellä aamulla ylhäällä ja sitten se laskee pitkin päivää, ellei me sitten omilla elintavoilla sitä sössitä. Eli toisin sanoen juoda kahvia ihan liian myöhään, harrastaa kovaa urheilua vielä lähellä nukkumaanmenoaikaa tai iltaisin ennen sitä
ennen sitä ikään kuin rauhoittumisaikaa. Eli tämä stressi on tosi suuri tekijä siinä, miksi se laihtuminen ei onnistu. Ja puhumattakaan siitä, mitä kaikkea muuta se tekee, eli jos vaikka mietit taaksepäin semmoista hetkeä, jossa olet ollut hyvin stressaantunut, niin mitä tapahtui sun syömiselle? Eli tekikö mieli parsakaalia ja kananrintaa, vai oliko niin, että tuli haettua perhepizza ja karkkipussi? Eli stressi saa aikaan sen, että meidän syöminen muuttuu hyvin paljon enemmän semmoiseen hedonistiseen suuntaan. Ja ihmiset, tai tutkimuksissa on havaittu, että ihmiset valitsee enemmän tämmöisiä sokeria ja rasvapitoisia ruokia. Eli on monia asioita, joihin se meidän stressi vaikuttaa, jotka sitten itsessään vaikuttaa siihen, että voidaanko me laihtua tai voidaanko me ylläpitää sitä meidän pudotettua painoa. Ja tämän takia mä oikeastaan olen tänä päivänä ehkä näistä kaikista eri aiheista, mistä mä puhun, niin eniten rakastunut tähän palautumisen teemaan. Nimittäin jos se palautuminen ei ole kunnossa, niin silloin nämä muut asiat on kyllä todella vaikeita toteuttaa. Eli mä näkisin sen takia ehkä kaikista tärkeimpänä elämäntapana ja tämmöisenä niin kuin taitojen oppimisena sen, että me osattaisiin säädellä meidän kuormitustasoa, me muistettaisiin laittaa meidän kalenteriin palautumispäiviä ja me ylipäätään tiedettäisiin, että mikä meitä palauttaa. Ja näissä tullaan oikeastaan niin kuin itsesäätelyyn, stressin säätelyyn, tunteiden säätelyyn. Eli onko meillä semmoisia taitoja, että silloin kun meillä sitä stressiä tulee, ja sitähän tulee kaikilla, mulla viimeksi tänään, niin tiedänkö mä, mitä mä teen sen jälkeen, että mä jää pyörimään siihen reaktioon ja ettei se sitten suuntaa kaikkea sitä mun toimintaa niin, että mä jatkuvasti toimin mun arvojani vastaan, enkä todellakaan vaali sitä omaa hyvinvointiani. Eli nyt mun kysymys sulle oli se, että osaatko sä säädellä sun stressiä? Ja jos sä et osaa, niin olisiko siinä semmoinen taito, tai tämmöinen taitojen kokonaisuus, mitä voisi lähteä harjoittelemaan, niin että pitäisikin tavallaan sen siellä ykkösasiana, että mä pyrin ensin parantamaan mun unta ja palautumista ja stressinsäätelytaitoja, ja kun tämä onnistuu paremmin, niin sitten mun on paljon helpompi saada se laihtuminen tapahtumaan tai saada sitä painoa hallittua. Ja nythän sitten tietenkin hirveän monilla tähän stressin säätelyyn liittyy myös semmoiset tavat, jotka tulee tosi pitkältä meidän historiasta. Eli aika monilla on, voitan tässä katsella ympärilleni, koska mulla oli tässä semmoinen yksi kirja tuosta tunnesyömisestä. Mä oon nyt näköjään laittanut sen jonnekin. Katariina Meskanen on tämmöinen psykologi ja pian valmistuva psykoterapeutti. Ja hän on kirjoittanut ihan mahtavan kirjan tunnesyömisestä. Ja mä voisin laittaa vaikka tonne mailiin, joka lähtee teille sitten tästä tallenteesta tämän webinaarin jälkeen, niin mä laitan siihen näitä kirjavinkkejä, niin sitten ne jää teille muistiin. Mutta jos se stressin säätely on hankalaa ja se johtaa esimerkiksi tunnesyömiseen, niin tunnesyöminen on yksi stressin säätelykeino. Ja sä oot joskus keksinyt sen itsellesi sen takia, että sulla ei ole ollut ehkä muita keinoja. Koska syömisen avulla ja ruoan avulla tunteita on itse asiassa aika helppo säädellä, koska ne vaikuttaa niin nopeasti. Mutta jos se on se meidän ainut tapa säädellä niitä vaikeita tunteita, koska useimmitenhän tunnesyöminen liittyy vaikeisiin tunteisiin, no se liittyy myös miellyttäviin tunteisiin. Eli me saatetaan myös esimerkiksi hyvin iloisena ja hyvin rentoutuneena syödä ihan yli sen, mitä me tarvittaisiin. Mutta jos tosiaan on näin, että... Täällä on Patrick Borin kirja. Tämä on eri kirja, tämä on loistava kirja, mutta tämä ei ole tunnesyömisestä. Eli suosittelen tätäkin. Se jäi tuonne toiseen huoneeseen, mä tiedän, että se jäi sinne se Katariinan kirja. Mitähän mä olin sanomassa? Niin. Eli siitä tunteisiin syömisestä. Eli se on semmoinen vyyhtitapoja, jonka purkaminen voi olla aika hidasta, mutta se liittyy tähän stressin ja tunteiden säätelyyn. Ja ehkä jo se, että sille osaa antaa tavallaan nimen, niin se voi lähteä helpottaa sitä asiaa. Eli ymmärtää, että ei kyse ole siitä, että sä oot epäonnistunut ihminen. Tai että sä oot jotenkin luokaton tai jotain. Niin kuin, siis
Ne on järkyttäviä asioita, mitä ihmiset sanoo itsestään. Ei kyse ole siitä, vaan siitä, että silloin kun sä oot tarvinnut vaikkapa lohtua, niin sulla ei ole ollut mitään parempaa keinoa. Ja sit kun sä oot käyttänyt sitä keinoa riittävän monta kertaa, niin siitä on tullut sulle tapa. Ja tapa, voisi sanoa, että se ei ole niinku sun vika. Eli hirveän moni kun syyllistää itseään tästä valtavasti, niin se, että sulle on muodostunut tapa esimerkiksi tunnesyömisestä, niin se ei ole sun vika. Se ei tee susta huonoa ihmistä, vaan se on semmoinen malli aivoissa, joka pitää alkaa purkamaan. Eli jos me ajatellaan, että meidän aivoissa nämä tavat olisi ikään kuin polkuja. Jos ajattelet semmoisen metsän, missä on semmoisia polkuja, joita on tallattu satoja, ellei tuhansia kertoja, niin sehän erottuu sieltä metsästä hyvin selkeästi. Ja jos sinne tulee vaikka joku ihminen, joka lähtee kävelemään pitkin sitä metsää, niin se kävelee pitkin sitä polkua. Ja ihan samalla tavalla meidän aivoissa käy, että kun tulee joku tämmöinen triggeri, eli ärsyke, eli vaikkapa joku vaikea tunnetila, ja sä oot aikaisemmin käyttänyt siihen tätä keinoa, eli tunnesyömistä, ehkä dumpannut sen tunteen sillä alas, ettei sitä tarvii kestää, tai hakenut sillä lohtua, tai jotain tämmöistä, mitä se sitten ikinä onkaan, mitä sä oot sillä tarvinnut, niin se tapa aktivoituu automaattisesti. Eli sen takia mä sanon, että se ei ole sun vika. Koska jos se joskus on sinne hitsautunut, ajatellaan, että sä oot ollut vaikka teini-ikäinen, sä oot ollut parikymppinen, tai tahansa se onkaan, niin se on voinut olla siellä tosi pitkään se polku. Ja kun sitä on kuljettu satoja ja tuhansia kertoja, niin se on niin suuri automaatio sun aivoissa, että sun aivot säästää energiaa. Ja sen takia ne käynnistää sen aina uudestaan. Eli sun aivot on hirvittävän laiska elin tietyllä tavalla, siis nehän tekee itse asiassa koko ajan töitä. Eli nytkin sun aivot skannaa sun ympäristöä ja varmistaa, että olethan sä turvassa. Ja sen takia ne ehkä säästää sitten tämmöistä maallikon aivotiedettä. Että ne säästää energiaa sitten kaikessa, missä mahdollista. Ja sitten sen takia, kun sulla on siellä se tapa, niin sitä samaa tapaa aina käytetään. Ja jos sä haluat sinne uuden tavan, niin se vaatii hiukan vaivannäköä. Eli ennen kuin sinne on muodostunut se uusi polku, niin sitä ennen tarvitaan tahdonvoimaa ja tarvitaan myös aika paljon tietoisuutta. Ja näistä asioista Joni on tehnyt semmoisen kokonaisen minikurssin, joka löytyy tuolta Hyvän olon hormonidiettiverkkovalmennuksen ennakkomateriaaleista. Eli me ollaan näistä tavoista itse asiassa aika paljon siis puhuttu, kirjoitettu, me ollaan puhuttu tapojen muuttamisesta webinaareja. Mun kirjassa on siitä asiaa paljon, eli sä löydät tästä kyllä paljon paljon asiaa. Mutta se, miten se yksinkertaisuudessaan se tavan muuttaminen menee, on se, että sä alat huomata, että missä yhteyksissä nämä tämmöiset tavat aktivoituu, jotka ei oikeastaan ole esimerkiksi sun arvomaailman mukaisia. Ja mä voin paljastaa sulle yhden vinkin. Me ollaan keskusteltu tästä paljon tuolla mun naisten verkkovalmennuksen Facebook-ryhmässä. Ja ehkä yleisimpiä asioita, mitä naiset huomaa, että mikä on triggeri tämmöiselle käyttäytymiselle, niin on väsymys. Eli jos sä tuut väsyneenä kotiin, ja just se, että sä tuut kotiin, se on niin kuin yksi tietynlainen triggeri, siinä on se väsymys, siellä on se sun kehon fysiologinen tila, se koti on se yksi asia, mikä voi niin kuin ikään kuin laukaista sen tavan. Ja sit sulla lähtee se tapa automaatiolla käyntiin. Ehkä sä teet pari Lidlin kaurasydäntä, otat kupillisen teetä, meet istuksiin sohvalle ja sitten tuntuukin, että ne juuret alkaa kasvaa siihen sohvaan kiinni ja sä haet ehkä vähän lisää kaurasydämiä ja on ollut vähän rankka työpäivä ja sitten lohdutat itseäsi vielä muutamalla ja no siitä onkin sitten hyvin nopea tie jo siihen, että koska pakastimessa on jäätelöä, niin otetaan nyt sitäkin tässä vähän ja näin edelleen. Ja mitä tämän jälkeen tapahtuu, eli siis siellä on se triggeri ja tässä se olisi nyt se, että sä oot väsynyt ja sä tuut kotiin. Ja sulla sattuu olemaan nyt vaikka niitä Lidlin kaurasydämiä siellä sun kodissa. No okei, mä rakastan niitä leipiä. Eli se nyt on tämmöinen esimerkki siitä, että minkälainen voisi olla tämmöinen tunnesyömisruoka, eikö niin? Ja sitten tulee tämä toiminta, eli se olisi se, että sä nyt sitten päädyt vähän niin kuin syömään silleen puolihuolimattomasti siinä illan ajan näitä ruokia, ja se menee sinne saakka, että sä vedät sen jäätelöpaketin loppuun ja niin edelleen. No lopputulos on se, että sä saat sitten jonkun tämmöisen ikään kuin palkinnon. Ja se palkinto on tässä vaikkapa helpotuksen tunne,
rentouden kokemus tai joku tämmöinen. Eli se, mitä sun tarvitsisi lähteä tekemään, on se, että jos sä huomaat, että sulla on näitä tämmöisiä ikään kuin haitallisia käyttäytymismalleja, jotka ei tue sitä sun pysyvää painonhallintaa, niin alat huomioida, että mitkä näistä on niitä kaikista tärkeimpiä ja suurimpia. Mitkä on niitä, missä ikään kuin se peli repee. Ja käy jotain semmoista, mitä sä et ollut ennakoinut, etkä sä suunnitellut sitä sinne viikkoon. Ja tosi monilla siellä nämä triggerit on esimerkiksi just se väsymys. Sitten toinen voi olla se, että on energiavajeissa. Tätä monesti ei naiset huomaa. Eli tulee syötyä hirveän vähän päivän aikana. Ja sitten illalla ollaan siinä, mitä Patrick Bori kutsuu nälkävelaksi. Siitä on muuten täälläkin kirjassa. Tämä on todella hyvä kirja. Mä niin kuin toivoisin, että kaikki, ketkä on kiinnostuneet ravitsemuksesta, niin lukista. Eli tunnen nälkä. Eli sitten kun sulla on nälkävelkaa, eli se tarkoittaa sitä, että sun elimistö on kuluttanut jo enemmän energiaa esimerkiksi sen päivän aikana kuin mitä sä oot antanut sille sisään. Ja siellä on liian suuri ero sen suhteen, että paljonko sä oot kuluttanut ja paljonko sä oot syönyt. Niin se kroppa ottaa sen takaisin. Eli ihan sama juttu kuin univelka. Sä voit jonkun aikaa sinnitellä 4 tunnin yöunilla, mutta jossain kohti sun kroppa ottaa sen väkisin takaisin. Ja ikävimmillään sä nukahdat rattiin tai jotain muuta tämmöistä kauheata. Tai happivelka. Jos tässä nyt rupesin pidättää hengittämistä, niin, tai hengitystä, niin jossain kohti olisi ihan pakko hengittää. Eli meidän syöminen toimii tällä samalla systeemillä. Ja tämän takia olisi todella tärkeää ymmärtää, että jos meillä on siellä näitä tämmöisiä, niin kuin, no mä haluaisin sanoa, että painonhallintaa häiritseviä tekijöitä, koska se tavallaan se laihdutus ei ole mikään vaikea juttu, vaan se, että me opitaan ne tavat, ja se paino myös pysyy sitten pois. Niin jos siellä on näitä häiritseviä tekijöitä, eli näitä esteitä, niin ennen sitä, sä todennäköisesti, ennen sitä kun sä ratkaiset ne esteet, niin sä todennäköisesti tuut aina ajattelemaan, että tämä elämäntapamuutos on mahdotonta. Eli siellä voi olla monia tämmöisiä erilaisia esteitä. Ja mä nyt nopeasti tuossa kävin läpi niitä, mitä mä tuossa hormonidiettikirjassa on tosiaan, tai mitä mä oon avannut enemmän. Eli silloin kun mä ohjaan naisille, osoin miten se on naisille, kun mä ohjaan painonhallintaa, niin mä en ohjaa tavallaan sitä laihdutusta niinkään. Se on yksi osa sitä. Siinä on tietyt asiat, mitkä on pakko toteutua, jotta se on mahdollista. Eli energiavaje on oltava olemassa. Riittävä, mutta ei liian suuri, koska muuten käy niin, että on hyvin, hyvin vaikeaa ylläpitää sitä painon pudotusta. Jos sulla on liian suuri energiavaje, niin sä jossain kohti tuut kuittaamaan sen nälkävelan. Eli semmoinen, jos joskus puhutaan näistä kaloreista ja muista, niin ehkä semmoinen -300 kaloria sitä, siihen omaan kulutukseen nähden, niin on semmoinen sopiva miinusmäärä, jos nyt joku vaikka energiansaantia ja kulutusta tarkkailisi. Siitäkin on yksi oma tehtävänsä tuolla hormonidiettikurssilla, mutta se tulee vasta siellä kurssin loppupuolella, eli me ei ikinä lähdetä siitä liikkeelle. Me lähdetään aina liikkeelle siitä, että me ensin katsotaan niitä välttämättömiä tapoja, mitä siellä olisi oltava, jos me halutaan oikeasti tehdä pysyviä tuloksia. Ja tyypillisesti silloin energian saannin ja kulutuksen tuijottelu ei ole se ensimmäinen asia. Eli mä yritän opettaa enemmänkin tämmöistä niin kuin ajatusmaailmaa, tietynlaisia syömisen taitoja, omasta itsestä huolehtimisen taitoja, vaikka esimerkiksi unen vaalimista. Koska se on ihan mielettömän tärkeä osa meidän sitä, että jos sun arvo on hyvinvoinnin vaaliminen ja sinne ei kuulu uni, niin silloin sä oot kyllä kuutamolla. Näin kaikella rakkaudella sanon valmentajana. Et ilman sitä, että sä nukut tarpeeksi, niin se tulos, mitä sä yrität saada, ei todennäköisesti ole pysyvä. Eli uni on yksi niistä asioista, joita käyn tuossa läpi, niistä painonhallinnan esteistä. Ja niin kauan kuin uni on rikki ja stressiä on liikaa, ja nämähän usein liittyy toisiinsa, niin se laihtuminen voi olla hyvin vaikeaa, koska se uni säätelee niin monia mekanismeja meidän elimistössä ja siellä aineenvaihdunnassa ja samoin meidän hormonitoiminnassa. Eli meidän elimistön hormonitoiminta pitäisi saada viritettyä semmoiseen kuosiin, että se painon pudottaminen on mahdollisimman helppoa. Ja silloin, jos sä nukut liian vähän
niin silloin sun elimistö ei pysty erittämään niitä kaikkia hormoneja optimaalisesti, mitä tarvittaisiin siihen, että se paino laskee suhteellisen helposti. Eli silloin esimerkiksi nälkä ja kylläisyyttä säätelevät hormonit toimii, mutta ihminen sanoo, että ihan miten sattuu. No se ei ole ihan totta, mutta ne ei toimi optimaalisesti. Ja tämä stressihormoni kortisolia erittyy liikaa. Sun sukuhormonin tasot ei ole välttämättä parhaat mahdolliset sitä ajatellen, että sä pystyisit esimerkiksi saamaan lihasmassaa, joka on todella tärkeä asia sen kannalta, että olisi helppo saada rasva palaamaan ja säilyttää kuitenkin riittävä lihasmassan määrä. Ja samoin tämä kasvuhormoni, joka on tämmöinen kudoksia uudistava hormoni, korjaava hormoni, mutta myös rasvan polttoa tukeva hormoni, niin esimerkiksi alle 7 tunnin yöunilla, niin sen eritys ei ole optimaalista. Eli se, että sä saisit unen kuntoon, niin se olisi yksi niistä esteistä, minkä sä ensin purkasit pois, jotta sitä painon pudotuksesta ja elämäntapamuutoksesta tulee mahdollista. Kertokaa ihmeessä tuonne boksiin, että jos tulee ajatuksia tästä unesta. Et kuinka monella teistä, ketkä koette, että se painon hallinta on hyvin hankalaa, tai painon pudotus on vaikeaa ja elämäntapa muutos tuntuu mahdottomalta, niin kuinka monilla teistä uni on hyvässä kunnossa ja sä nukut yli 8 tuntia? Eli toisin sanoen sä heräät virkeänä aamulla. Mä nimittäin uskallan epäillä, että erittäin harvoilla on näin. Ja niin kauan kun me ollaan todella väsyneitä ja alipalautuneita, niin on kyllä todella hankala päivän aikana pitää yllä niitä elämäntapoja, mitä olisi hyvä pitää, jotta se paino laskisi ja pysyisi myös pois. No, sitten mä ajattelin, että mä vielä hiukan puhuisin tästä, että tavallaan kun, tai jos ja kun se elämäntapamuutos tuntuu mahdottomalta, ja no jos me nyt rajataan sieltä pois tämä stressi ja uni, joskin ne on massiivisia tekijöitä, niin tämmöinen kysymys on oikeastaan se, että minkälainen elämäntapamuutos tai laihduttaminen olisi ikään kuin tuomittu epäonnistumaan. Eli mitä nyt ei ainakaan kannattaisi tehdä ja miksi näin on. No ihan eka olisi ne kaikki tämmöiset kitukuurit ja niukkaenergiset ruokavaliot. Ja siinä äsken puhuinkin tuosta nälkävelasta. Eli vaikka sä söisit tämmöisellä ihan fiksulla ruokavaliolla, mutta syöt vaan aivan liian vähän. Eli se energian saanti putoaa niin paljon alle sun kulutuksen, että sinne muodostuu tämmöinen asia, mistä voidaan puhua nälkävelkana, niin silloin sä et pysty ylläpitämään sitä tahtia, vaan se elimistö ottaa sen energiavajeen takaisin. Ja useimmiten siinä käy valitettavasti niin, että vaikka sulla olisi ollut semmoinen kohtuullinen vajaus, niin jos se on kuitenkin ollut sen verran suuri, että sä jossain kohti ikään kuin sorrut syömään suuresti. Ajatellaan, että se on sitten vaikka, että sä menet perjantaina pizzalle ja vetäset vielä karkkipussin siihen päälle ja sitten se homma jatkuu sillä, että tulee mentyä baariin ja niin edelleen. Niin se on ihan mahdollista, että sä syöt sen kaiken takaisin, mitä sillä viikolla olisi ikään kuin miinuksista muuten tullut. Ja monesti sitten aika vaikeaa on myös palata siihen kituttamiseen takaisin. Eli sitä pystyy jonkun verran ja jonkin aikaa tekemään. Ja semmoiset ihmiset, jotka on vähän robottityyppejä, niin nehän pystyy siihen pitkäänkin, mutta ei se silti terveellistä ole. Eli sitten voi alkaa tulla kaikennäköisiä muita ongelmia, mitä tämä niukka energisuus aiheuttaa. Eli ihan kaikki tämmöiset, jos ajatellaan vaikka vitamiini- ja kivennäisainevajeita, eli nyt on esimerkiksi hyvin paljon puhuttu tästä raudan puutteesta, eli saattaa olla tämmöinen raudan puute ilman anemiaa, eli siellä vaikkapa hemoglobiini näyttää ihan sopivalta, mutta sitten nämä tämmöiset varastoraudan markkerit onkin ihan pielessä. Eli jos ferritiinitaso on vaikka hirvittävä alhainen, siellä on muitakin, mitä pitää mitata, mutta tämä ferritiini on yksi niistä, niin jos se on hirvittävä alhainen ja ollaan oltu pitkään tämmöisellä niukkakalorisella ruokavaliolla, niin kyllä silloin se ruokavalio on mitä todennäköisemmin se syypää siihen. Eli tavallaan joskus me saatetaan tehdä itsellemme vahinkoa sillä, että me yritetään tehdä jotain hyvää. Ja mä itse kävin silloin vuosia sitten just tämän tien, eli tämä mun kilpaurheilulajini oli fitness, ja mulle se yhdistyi siihen, että mä kuvittelin, että se on sitä, että mä teen itselleni hyvää.
ja totuus oli loppupeleissä aika kaukana siitä, eli valitettavasti rikoin aineenvaihduntani tosi pahasti, enkä silloin ymmärtänyt esimerkiksi palautumisen päälle oikeastaan mitään, eikä sitä valmennuksissa koskaan oikeastaan keskusteltu mitään. Nukuin ihan liian vähän, käytin niin kuin ihan valtavasti stimulantteja, eli heti aamusta lähtien kofeiinia, pitkin päivää, guaranaa, energiajuomia, kaikkea tämmöistä, jotta pystyisi ylläpitämään sitä kaikkea tahtia, minkä oli itselleen luonut normaaliksi. Ja semmoisen purkaminen on sitten aika haastavaa. Eli mulla sitten oikeastaan semmoiset ensimmäiset merkit, mitä alkoi tulla, kun mä aloin niinku tajua, että nyt oikeasti jotain on pielessä, niin oli se, että alaselkä ei enää kestänyt treenaamista. Ja siinä vaiheessa mä olin treenaillut semmoisen ehkä 5 vuotta, niin kun treenannut, dietannut ja aina välillä sitten paino oli noussut ja taas dietannut ja niin edelleen. Eli siellä tuli semmoisia ensimmäisiä herätyksiä siitä, että itse asiassa näillä asioilla voi olla jonkinlainen yhteys. Että ehkä tämä ei tapahdukaan kaikki tyhjiössä, vaan keho alkaa ilmoitella hajoamisestaan. Ja kun ikä oli siinä kohti se, mitä sitä on nyt ollutkaan, 25-27, niin ei sitä ehkä siinä kohti vielä kuvittelisi, että on niin kuin ollut hetki sitten SM-urheilija ja sitten suurin piirtein joutuu rollaattorilla menemään. Ei nyt onneksi ihan, mutta suurin piirtein. Eli sillä meidän ravitsemuksella ja vajaa ravitsemuksella on tosi suuri merkitys meidän jaksamiselle. Ja jos me halutaan tehdä semmoinen muutos, mikä oikeasti voi olla pysyvä, niin silloin energian kulutuksen, eli sen, mitä se sun keho kuluttaa vuorokauden aikana, ja sitten se energian saannin, niin niiden pitää olla aika lähellä toisiaan. Eli monestihan tehdään just niin, että sun, ajatellaan, että sun energian kulutus, nyt joku laskee vaikka, että no mun energian kulutus on 2300. Sitten siitä revitäänkin heti 1000 kaloria pois. Ja ajatellaan, että no tälle, jos mä revin tästä 1000 kaloria pois, niin jos kerta kilo rasvaa on 7000 kaloria, niin sehän lähtee sitten viikossa. Ja sitten niin kuin kilo viikossa tahtia yritetään pitää yllä. Ja ikävä kyllä tiettyyn pisteeseen asti, no siis se, tiettyyn pisteen asti se toimii, mutta ikävä kyllä ei loputtomasti yleensä, koska sen ylläpitäminen käy niin mahdottomaksi ja siellä alkaa yleensä tulla just tätä, että jos sitä ruokavaliota ei ole koostanut ammattilainen, niin alkaa tulla ravinnevajeita ja se alkaa vaikuttaa sitten ihan kaikkeen mielialasta, hormonitoimintaan, jaksamiseen, ihon kuntoon, keskittymiskykyyn, sun hermoston toimintaan, aivojen toimintaan, lisääntymiskykyyn ja niin edelleen. No itse asiassa nyt tuli hyvä kysymys tuolla hetki sitten. Mä bongasin sen ja mä ajattelin, että mä voisin sen napata tähän. Että onko vaihdevuosi-ikäisen laihduttaminen mielestäsi toivotonta? Eli tämäkin tavallaan menee just siihen, että jos se tuntuu mahdottomalta, niin kuinka siinä voi onnistua? No mun vastaus on, että ei missään nimessä se ole toivotonta. Eli jos se tuntuu siltä, niin haluan sanoa, että toivoa todellakin on. Ja tiedän hirveän monia vaihdevuosi-ikäisiä naisia, jotka on itse asiassa päätyneet oikeastaan elämänsä kuntoon vielä tämän vaiheen jälkeen. Eli se on ihan tosiasia, että se on oma taiteenlajinsa, ei mikään kaikista helpoin mahdollinen. Ja tässä Hyvän olohormonidietti kirjassa on itse asiassa yksi ihan oma osionsa juurikin tästä aiheesta. Eli se kannattaa ehdottomasti hankkia, jos tätä ei ole vielä lukenut, ja katsoa sieltä se. Ja sitten mun yksi valmentajakollega Tytti Koro, joka on ollut ennen meillä valmentamassa, ja toinen valmentaja, joka on Hanna-Kaisa Raninen, ja hänkin oli ennen meillä valmentamassa. Nykyään ovat itsenäisiä yrittäjiä ja toinen opiskelee sitten urheilupsykologiaa tuolla Jyväskylän yliopistossa. Niin nämä mahtavat naiset teki YouTubeen pari tämmöistä pätkää juurikin vaihdevuosi-ikäisen laihduttamisesta ja elämäntapamuutoksesta. Eli jos kirjoittaa YouTubeen hakusanaksi Tytti Koro, niin sieltä pitäisi löytyä ne heidän pätkänsä sieltä Tytin YouTube-kanavalta. Siellä on todella hyvää infoa, koska nämä naiset on valmentanut satoja ja satoja valmennettavia ja tehneet ihan käytännön tasolla tätä muutosta. Eli vaihdevuosi-ikäisen naisen kanssa ehkä tärkeimpiä juttuja on juurikin se stressi ja uni. Eli ne pitäisi ensin saada jollakin tavalla kuntoon, mutta se ei ole aina hirveän simppeliä, koska se uni varsinkin voi olla semmoinen, mikä on voinut rikkoutua aika pahastikin.
Mutta useimmiten, jos vaihdevuosi-ikäisellä naisella on kova stressitaso, niin ne oireet on paljon pahemmat. Eli jos me saadaan sitä stressin säätelyä paremmaksi ja palautumista paremmaksi, niin ne oireet yleensä lievittyy, jonka myötä uni paranee. Ja sitten kun uni paranee, niin se kaikki muukin muutos on paljon helpompaa. Ja se on ihan fakta, että aineenvaihdunta ei ole ihan niin optimaalisessa tilassa välttämättä silloin, kun se on ollut vaikka 20-vuotiaalla. Mutta se nyt on vaan realiteetti, joka meidän on pakko hyväksyä. Mutta se ei tarkoita sitä, etteikö silti siinä muutoksessa voisi onnistua. Eli vaihdevuosi-ikäisen naisen yksi tärkeimmistä tapamuutoksista on se, että voimaharjoittelu tulee viikko-ohjelmaan. Koska kun nainen ikääntyy, niin lihasmassa alkaa vähentyä. Eli joka vuosi sitä lihasmassaa lähtee, ja ennen pitkää tämä alkaa vaikuttaa siihen, että aineenvaihdunta hidastuu, ellei me ylläpidetä sitä lihasmassaa ja rakenneta sitä takaisin. Eli se lihasmassa on se sun aineenvaihdunnan moottori. Ja ihan jo sillä, että sinne kroppaan saadaan muutamia kiloja lihasmassaa, niin se muuttaa ensinnäkin ulkonäköä, se vähentää rasvaprosenttia, eli sun rasvan ja lihaksen välinen suhde siellä kehossa muuttuu, jolloin rasvaprosentti laskee, vaikka rasvaa ei lähtisi vielä ollenkaan. Mutta se, että jos sä saat sinne lihasmassaa vähän lisää, niin se suurentaa todennäköisyyksiä, että sitä rasvaakin on helpompi polttaa. Koska silloin, kun meillä on enemmän lihasmassaa, niin esimerkiksi verensokerin hallinta on paljon helpompaa. Ja tämä sitten monesti liittyy tavallaan niin kuin näihin ikään kuin yhteen, että vaikkapa just tämä, että jos verensokerin hallinta on vaikeaa, niin silloin ne vaihdevuosioireet on vielä pahemmat ja niin edelleen. Eli tässä aina mennään tämmöistä, että kaikki asiat liittyy toisiinsa. Ja se on oikeastaan se juttu, mikä musta tästä tekee äärettömän kiinnostavaa. Tietenkin silloin, kun on itse siellä kaikkien ongelmien suossa, niin se ei ole todellakaan hauskaa, mutta se on se syy, miksi tämä on musta niin kuin tämmöinen aina tämmöinen mielenkiintoinen mysteeri, mitä voi ruveta ratkomaan, että mistä mikäkin asia oikeastaan johtuu. Ja tätä mä tykkään myös tehdä siellä mun Hyvä olo -hormonidieettiryhmässä. Eli nyt jos sä oot lähtenyt mukaan siihen valmennukseen ja sulla on tämmöinen mysteerikeissi, johon sä haluaisit ratkaisuita, niin aukaise se mulle sinne ryhmään, meidän Facebook-ryhmään. Mä tosi mielelläni tuun auttaa sua sen kanssa ja kysyn sulta semmoisia kysymyksiä, joilla me päästään vähän sen juurille, että mistä kohti tätä juttua pitäisi lähteä purkamaan. Että mitkä ne sun suurimmat esteet sen onnistumisen tiellä oikeastaan onkaan. Ja jos et sä vielä ole lähtenyt mukaan, mutta sua tää kiinnostaisi, niin kyseessä on siis tosiaan 10 viikon valmennus, joka tapahtuu kokonaan verkossa. Eli sun ei tarvitse mennä minnekään paikkaan. Se riittää, että sä kotisohvalta klikkaat itsesi älypuhelimesta tai tietokoneelta sinne meidän verkkovalmennusohjelmistoon. Mä oon tehnyt sinne kaikille viikoille sulle tämmöiset tsemppivideot, ja sit siellä on runsaasti materiaalia näistä eri aiheista, just tästä näiden esteiden purkamisesta ja ruokavaliosta. Siellä on treeniohjelmat, on aloittelijoille omat ja edistyneille omat. Ja paljon tämmöistä asiaa siitä, että kuinka se tavallaan se mahdotonkin keissi oikeasti lähdetään purkamaan. Ja sitten mä en halua, että sinne valmennukseen lähtee väkisin mukaan semmoista ihmistä, joille se oikeasti ei ole sopiva. Eli mä voisin tietenkin yrittää tehdä vaikka maailman massiivista myyntiä, mutta musta se on eettisesti oikein. Eli mä ehkä haluaisin sen sanoa, että jos sä tiedät, että se stressi ja uni ja palautumisvaikeudet on se suurin vaikeus siinä, että sä et pysty pudottaa tällä hetkellä painoa, niin silloin mun mielestä ne on niitä asioita, jotka kannattaa ihan ekana lähteä ratkaisemaan. Eli esimerkiksi just tämmöisen yhden naisen kanssa juttelin viime viikolla, jonka kanssa sitten puhuttiin tästä. Ja häntä suretti se, että kun paino on noussut tosi runsaasti ja on niinku tavallaan se oma itse on ihan hukassa, mä ymmärrän sen hirveän hyvin, koska kyllähän se meidän keho ja omassa kehossa viihtyminen hirveän paljon vaikuttaa siihen tyytyväisyyteen meidän elämässä ylipäätään. Niin hänen kohdallaan joka tapauksessa, jos mä lähtisin häntä valmentamaan, niin mun ensisijainen tavoite ei olisi saada sitä painoa pois, vaan mun ensisijainen tavoite olisi saada se palautuminen tapahtumaan niin, että me luodaan edellytykset sille, että jossain vaiheessa se paino voi laskea. Koska jos me joudutaan yrittää sitä siinä vaiheessa, kun ihminen on alipalautunut ja vaikka esimerkiksi uupumustilassa burnoutin rajalla, niin silloin me joudutaan tekemään sitä todella epäterveillä tavoilla. Ja sitä mä en pysty kerta kaikkiaan vaan tekemään. Eli sen takia aina ensin tämä palautuminen ja niin kuin stressin säätely ainakin jollain tavalla kuntoon. Me tuolla Hyvän olon hormonidietissä
me käydään myös näitä asioita läpi. Ja siellä on oma teema viikkonsa esimerkiksi unesta, mutta se ei ole tietenkään niin syvällistä kuin sitten taas esimerkiksi mitä tietoa tästä kirjasta saa. Ja tämä kirja oli muuten itse asiassa kans Adlibriksessä nyt alessa, eli kannattaa käydä katsoa. Ja sitten mun mielestä niissä maileissa, mitkä lähti teille, onkohan siellä ollut ne linkit? Eli BookBeat on tämmöinen sovellus, eli äänikirja ja e-kirjasovellus. Niin sinne, jos sä käytät koodia Optimal Performance, niin sä pystyt kuukauden ajan kuuntelemaan ilmaiseksi ja lukemaan ilmaiseksi niitä e-kirjoja. Ja hyvän olon hormonidietti on siellä e-kirjana, ja sitten tämä Palaudu ja vahvistu niin on e-kirjana ja äänikirjana. Ja tiedän, että tämän palautumiskirjan on hirveän moni kuunnellut esimerkiksi työmatkoilla, ja sitä kautta sitten pureutunut tähän aiheeseen enemmän. Ja se palautumisen parantaminen voi olla aika pitkäkin tie, eli voi olla, että siihen tarvii ensin ottaa vaikka puolikin vuotta, jotkut tarvii vaikka vuodenkin, jos esimerkiksi uupumus on päässyt tosi pitkälle. Eli semmoisessa tilassa niin ei lähdetä esimerkiksi vielä tekemään semmoista punttitreeniä, minkä tavoitteena olisi rasvan poltto, vaan siinä tilassa tehdään semmoista harjoittelua, jonka tavoitteena on autonomisen hermoston parempi tasapaino ja se, että keho muistaa taas uudestaan, että kuinka se palautuminen aktivoidaan. Eli se tarkoittaa esimerkiksi vaikkapa hyvin rauhallisia kävelylenkkejä ja palauttavaa joogaa. Ei välttämättä mitään muuta ensimmäisiin useampaan kuukauteen. No nyt täällä tulee kysymyksiä kurssista. Kiva, että se teitä kiinnostaa. Eli valmennus on siis alkanut tänään, mutta sä ehdit aivan hyvin vielä mukaan. Ja jos sä katsot tän nyt tallenteena, niin ehdit vielä mukaan sillä ajalla, kun tätä tallennetta voi katsella. Eli olet lämpimästi tervetullut edelleen. Ja kun sinne menee sinne valmennuksen sisälle, niin siellä on aika paljon sitä materiaalia. Eli ei saa nyt hätääntyä, vaan nyt pitää muistaa se, että tätä aikaa on. Ja mullahan on siellä valmennuksessa mukana naisia, jotka on käynyt sitä kurssia 2 vuotta. Eli he on saattaneet tulla, tai itse asiassa nyt tulee tänä keväänä jo 3 vuotta. Eli he on saattaneet tulla vaikka pilottikurssille 2015 vuoden keväällä ja 2016 vuoden keväällä. Ja he on aina välillä tulleet uudestaan ja uudestaan ja uudestaan kertaamaan sen. Ja he ottaa aina jonkun uuden teeman, minkä kanssa he siellä kurssilla työskentelee. Eli sen takia siellä on paljon materiaalia, koska se kurssi on mahdollista tehdä tällä tavalla niin kuin, tavallaan yksi teema kerrallaan. Eli sun ei tarvitse yrittää tehdä niitä kaikkia tehtäviä, mitä siellä on, vaan se on enemmänkin semmoinen aarrearkku, mistä sä pystyt lähteä katsomaan, että okei, no tällä kertaa itse asiassa mä panostan nyt tähän stressihallintaan, parempaan stressin säätelyyn ja unen optimoimiseen. Ja sitten siellä on sulle tehtäviä siitä aihepiiristä, ja niitä tulee sitten, osalla viikoista ei tule muuta kuin stressihallintatehtävä ei se itse asiassa tule enää perjantaina, vaan se tulee, kaikki tulee aina sunnuntaisin. Eli sunnuntaisin tulee koko viikon materiaali. Ja joka viikko tulee esimerkiksi yksi tämmöinen stressihallinnan tehtävä. Ja sitten siellä voi olla tehtävä vaikkapa ravitsemuksesta tai tehtävä unesta. Ja sitten joillakin viikoilla tulee nämä treenit. Eli nyt esimerkiksi tällä ekalla viikolla niin lähdetään tutustumaan niihin treeneihin. Siellä on aloittelijoille omat treenit ja edistyneille omat treenit. Ja sitten taas kun ollaan 5 viikkoa tehty niitä treenejä, niin sitten tulee uudet treeniohjelmat. Eli tällä tavalla se sitten etenee. Ja osa päättää tulla silleen kurssille, että hei, et sä tee ollenkaan treenejä. Eli sekin on ihan täysin mahdollista. Joten kurssin ajatus on siis se, että sä et koskaan voi olla jäljessä ja sä et voi epäonnistua. Eli mun mielestä se onnistunut kurssi on jo se, että jos sä lueskelet niitä asioita, sä kuuntelet niitä videoita, ja mä oon ihan varma, että jotain alkaa vähintäänkin muhia sun korvien välissä. Eli sä voit ajatella sitä niin, että sä ikään kuin istutat semmosia uusien, parempien ajatusten siemeniä sun korvien väliin. Ja se mahdollistaa sen, että sitten ajan kanssa se muutos tapahtuu. Eli mulla on ollut mukana naisia, jotka esimerkiksi ekalla kerralla he ovat kokeneet, että he itse asiassa saaneet mitään aikaan. Eli mitään ei käytännössä muuttunut, mutta he kuunteli videot, he katteli kaikki ne matskut. Ja sitten kun vuoden päästä tuli takaisin siihen, niin ai vitsi, että lähti tapahtumaan. Se ei ollutkaan enää itse asiassa yhtään vaikeaa, koska se muutos oli muhinut siellä mielessä. Ja sitten olikin se vaihe, että oli jo valmis. Ja siinä kohti sitten oli mahdollista lähteä tekemään niitä. Ja sitten itse asiassa paino lähti putoamaan tosi helposti, vaikka silloin aikaisemmin se ei ollut lähtenyt putoamaan.
Eli siinä mielessä tämä on tämmöinen realistinen valmennus. Mä en lupaa mitään huipputuloksia 10 viikossa, koska se ei ole mun mielestä oikein. Kyllä niitä jotkut tekee ihan ekallakin kierroksella. Saattaa lähteä 10 kiloa, jos on oikeasti tosi tarkka kaikkien ohjeiden kanssa. Ja on sitä kapasiteettia, millä voi toteuttaa. Ja kotitreeniohjeet sieltä löytyy. Eli siellä on nämä kaikki treeniohjelmat on mahdollista. Tai siellä on siis omat kotitreeniohjelmansa, siellä on kahvakuulaohjelma ja siellä on myös tämmöinen melkein kehon painolla tehtävä treeniohjelma. Eli nämä vaihtuu sitten myös. Ja tämä melkein kehon painolla tehtävä tarkoittaa sitä, että siellä on jotakin muutamia pieniä apuvälineitä, mitä siihen tarvitaan, kuten vaikka joku tämmöinen penkki tai steppilauta. Ja ei tarvitse olla Facebookissa, jotta valmennukseen voi tulla. Eli materiaalit tulee aina niin, että sulle tulee sunnuntaisin sähköposti. Ja sitten sitä sähköpostissa on linkki, josta sä pääset sinne meidän valmennusalustalle. Ja sinne valmennusalustalle tulee nämä kaikki materiaalit. Eli se on se tärkein kanava. Mutta sitten jos haluaa vertaistukea ja minulta valmennusapuja, niin silloin tarvii tulla sinne Facebook-ryhmään. Ja tämä on ihan yksinkertaisesti siksi, että me ei pystytä monessa paikassa pitämään näitä ryhmiä, koska se on sitten jo haastavaa hallinnoida, kun meillä on monia satoja kurssilaisia. Ja tämä ryhmä on siis semmoinen, että siellä on nyt nämä kaikki aikaisemmat ryhmäläiset jo mukana. Siellä on aivan mahtava henki, eli kun te tuutte sinne, niin te huomaatte, että onpas harvinaista, että Facebookissa on näin lämmin henkinen ryhmä. Eli siellä naiset tsemppaa toisiaan, siellä keskustellaan kaikenlaisista asioista, siellä keskustellaan vauva-arjesta ja siellä keskustellaan uupumuksesta ja siellä keskustellaan parhaista resepteistä ja aina milloin mistäkin. Eli siellä on hyvin erityylisiä tai eri-ikäisiä ja erilaisista elämäntilanteista olevia naisia mukana. Tämä on siis tosiaan naisten oma valmennus. Eli sinne on eksynyt muutamia innostuneita ja hyvin kiinnostuneita ja oma-aloitteisia miehiä myös mukaan, mutta he yleensä ovat aika paljon hiljaisempia sitten siellä ryhmässä. Pääasiassa siellä on naisia. Ja Heidi tässä nyt kysyy sitten myös vielä, että miten voisi palautua parhaiten vauva-arjessa ja koska sinne kurssille voi osallistua sitten vauvan saannin jälkeen. Siellä itse asiassa on aika paljon aina vauvojen äitejä myös. Eli he tulee sinne erityisesti tämä hyvä olo näkökulma edellä. Eli kuinka mä huolehdin itsestäni silloin, kun tämä elämäntilanne on itse asiassa aika tämmöinen spesiaali. Eli silloinhan niitä itsestä huolehtimisen taitoja todella tarvitaan, koska se vauva-arki on kuluttava. Mäkin tiedän, kun mulla on 5-vuotias ja olen elänyt sen vaiheen läpi, niin siellä ne tavallaan semmoiset, no just nämä palautumisen taidot, niin on tosi tärkeä. Eli uni ei tule olemaan yhtä jaksosta ja täydellistä, mutta aina on jotain, mitä voi tehdä. Ja mä oon tästä puhunut esimerkiksi aikaisemmilla webinaareilla tai webinaareissa aika paljonkin. Siellä alustalla on nytten, montakohan siellä olisi, ehkä 8 aikaisempaa webinaaria eri aiheista. Siellä on säästöliekistä, siellä on treenistä, siellä on ravitsemuksesta useampi webinaari, jossa mä puhun tarkemmin ravitsemuksen annoskoko-ohjeista ja siitä, miten koostetaan hyvää ateriaa ja niin edelleen. Eli vaikka niitä asioita kaikkea ei voisi viedä käytäntöön, niin sieltä saa kuitenkin tosi paljon tietoa ja mä uskon, että se on täysin sen hintansa väärti. Eli monet naiset kuuntelee näitä, kun ne laittaa ruokaa perheelle, kun ne laittaa tai viikkaa pyykkejä kaappiin, kun ne käy kävelyllä, kun ne matkustaa töihin ja niin edelleen. Eli ei tarvitse aina olla sitä aikaa, että sä istut just siinä sen tietokoneen ääressä ja sulla on oikeasti 60 minuuttia vaikka sulle itsellesi aikaa kuunnella sitä webinaaria, vaan sä voit tehdä sitä sitten muiden asioiden ohessa. Kello näyttää nytten sen verran, että seuraavaksi luulen, että päästän teidät tästä jo sitten iltahommiin ja alan itsekin rauhoittua iltaan. Mä toivon, että tämä vastasi nyt ainakin joihinkin sun kysymyksiin ja jos mä voin olla sulle avuksi, niin olet todella tervetullut tuonne mun verkkovalmennuksiin. Eli tämä hyvän olon hormonidietti on alkanut siis tänään, vielä pääset mukaan. Eli jos menet optimalperformance.fi, niin sieltä löydät aina nämä meidän verkkovalmennukset ja alkavat ryhmät. Seuraava valmennus, mikä alkaa, niin on sitten helmikuun puolivälin paikkeilla palaudu ja vahvistu. Ja sitten vastavuoroisesti taas siitä eteenpäin, niin siellä maaliskuussa muistaakseni tulee sitten seuraava hormonidietti. Ja näitä me pyöritetään aina vuoron perään, eli kyllä siellä aina joku on alkamassa. Eli kannattaa pysyä vaikka siellä meidän uutiskirjan listalla mukana, niin sieltä sitten hyvin löytää aina nämä ajankohtaiset tiedot näistä valmennuksista. Eli oikein mukavaa sunnuntai-iltaa sulle ja toivottavasti nukut tänä yönä tosi hyvin.